hyppyyn kiinni. Siihen, tai keltaiselle viivalle ei tarvitse ihan kiinni. Siihen ja pyydät käsikosketuksen ja palkkaat siihen. Jes, palkkaa siihen. Hyvä, oikein hyvä. Jes, palkkaa siitä, että se on sun kanssa. Pysy mukana siinä. Nyt palkataan. Hänellä on nyt fokus on kivasti siellä hypyllä, mutta me ei haluta, että hän oikeastaan nyt menee sinne. Vaan me haluttaisiin, että hän nyt ei mene hypylle. Vaan hän tulee nyt hypyltä pois. Käsi. Hieno! Bingo! Bingo! Väli nyt! Bingo! Näin palkka. Oikein hyvä. Hyvä, teepä uudestaan. Voit lähettää siitä, ei tarvitse välttämättä aina istuttaa. Jos se tulee sua kohti hyvin, niin sä voit pyytää sen suoraan siitä tehtävälle, kunhan se on selkeästi kontrollissa. Että sä näet, että se on tulossa sua kohti ja se on tulossa hallintaan. Niin sit sä voit pyytää, että ei välttämättä tarvitse lähteä aina istumisesta. Jes, palkka, oikein hyvä. Oikein hyvä. Oikein hyvä. Hyvä, voit kävellä hyppyä kohti sit. Jos tulee hyvin, niin ei haittaa toki, jos se tarjoaa sieltä. Se on, joo, ei haittaa mitään. Se, jos se tarjoaa sen, niin se on aivan fine. Se saa tehdä myös istumisesta. Jes, oikein hyvä palkkaa. Jos sitä yhden kerran molempiin suuntiin takaa kierrän. Kierrä. Jes, hyvä. Oikein hyvä. Toinen suunta. Kierrä. Jes, oikein. Hyvä. Kierrä. Aivan, oikein hyvä. Hyvä. Liiku. Pysähdy. Näin, hyvä. Oikein, hyvä. Jes, hyvä. Palkkaa. Oikein. Hyvä. Ei haittaa, pyydä vaan siitä. Pyydä vaan. Ei haittaa mitään. Jes, hyvä. Palkkaa. Oikein hyvä. Hei, uudestaan. Kierrä. Ei näytä mitään. Pyydä kierrä siitä uudestaan. Bingo! Jes, hyvä. Oikein hyvä. Se oli hyvä. Valta. Oikein hyvä. Saat yhden kerran tehdä tämän puolen, sitten me vaihdetaan ja tehdään toinen puoli. Kierrä. No, pysähdy ja pyydät. Jes, oikein hyvä. Aina palkkaa. Oikein hyvä. Joo, laita se heität niinku, tai tavallaan vähän suoraan. Se, niinku, heität sen vähän niinku täältä päin. Sen verran, että se ei tule niinku ihan kierroksessa. Joo. No niin, tupataan. Sitten tää. Liikaa ei haittaa mitään. Rauhoita tilanteen. Rauhoitapa. Meni villiksi. Pyydä joku muu tehtävä siltä, joku käsikosketus tai joku semmonen, mikä ei ole juoksemista esteille. Sitten voi lähteä uudestaan, kun on kuppi kasassa. Jes, oikein. Kierrä. Ei haittaa mitään. Pyydä vaan kierrä sitä uudestaan. Ja palkkaat siitä. Jes, hyvä. Ei haittaa mitään. Hyvä. Oikein hyvä. Hyvä! Näin! Pääsee. Se oli se tehtävä. Sitten helpotat, sä voit olla kauempana siitä putkesta aluksi. Siinä. Ei haittaa, pyydä käsi. Käsi.